Ville Korhonen aloitti maalien teon Jokipoikia vastaan vierasjoukkueen hyvän 10-minuuttisen jälkeen. Markus Seikola ja Ryan Klein olivat maalin syöttäjät. Ilveksen 2-0 maali oli Raskin taidon näyte. Rask tavoitti Pasi Määttäsen syötön ja nosti taidolla pienestä kulmasta ylös. 3-0 maalissa Pasi Määttänen teki vahvan esityön kulmassa. Jesse Niinimäki passasi upeasti maalille liukuneelle Markus Seikolalle ja meidän mies suti kiekon maaliin. Kolmannessa erässä Pasi Määttänen oli taas esillä. Ilves-kapteeni nappasi syöttökatkon ja vapautti Jesse Niinimäen maalin tekoon 4-0. Jokipoikien illan ainoan osuman latasi pitkän kiemurtelun päätteeksi Markku Flink. 4-1 Ilvekselle ja ottelusarjan voitto on 1 voiton päässä.